Patrik Laine, Jussi Jokinen kaksikko, Laine käyttääkö tykkiä? Jättää maali! Mikä maali! Markko tarjoilee Patrik Lainelle, joka näyttää ensimmäisen maajoukkueen maalinsa. Mistä Jokinen ja Patrik Laine, loistojättö Markoville ja näin se käy! Näin se käy kuin valssi keväällä. Markov aivan tyhjää pesäänsä. Mennään viidellä hyökkäjällä. Tämä viiden hyökkäjän touhu, se on melkein kuin tanssiin lähtisi. Laineen veto lähtee ja siinä Koivu takaisin Laineelle ja sitten tuo laukaus. Se on kyllä kerta kaikkiaan, se on silmiä hivelevä kuti ja herättää varmasti intohimoja. Hyvä, ettei suorastaan herätä himoja joka puolelle laukaukseen, jos Markov antaa tuohon niin kuin antaja. Granlund jymäyttää pelin 4-1. Siihen toiselle puolelle ja katsokaa tuota jälleen tuota syöttöä, kuinka se tulee tuohon loistavaan paikkaan. Ja siitä tulee taustalla Mikael Granlund. Markov. Sitten Laineen laukaus epäonnistuu. Ja se oli Suomen onni sikäli, että Granlund pääsee lyömään tyhjänä. Sitten tulee Juuso Hietasen vuoro. 25 sekuntia, 24 sekuntia. Laineelle ja jälleen Komarovhan siellä maalin edessä. Sitten voi tehdä sieltä loisto, sieltä tulee jälleen ja siellä on! Sitten on Granlundin vuoro ja vielä kerran tulee Koivun yritys, vielä kerran tulee Laineen yritys. Ja Laine räppää vielä, Piiska sivaltaa jälleen, kun peliaikaa 4 sekuntia jäljellä. Rakennellaan näin, 4 sekuntia peliaikaa jää vielä jäljellä ja vaikka Laine joutuu sitä Kiekon haltuunsa, niin Tulinen Piiska sivaltaa jälleen kerran. Nyt on Laineelle. Laineen edessä on siinä Andras Enke. Kärki karvaa ja sitten tarvitsee enää kenenkään karvata, koska nyt saattaa maaliin ja Suomi siirtyy ottelussa 3-0 johtoon. Nyt Markovilta ja peli 3-0 Suomelle. Taas ovi Tyyn peräänsä. Viereen tulee jälleen Jokinen ja jälleen tulee veto ja nyt tulee maali. Näin. Kun kiekko ajautuu siihen sitten takaisin Patrik Lainelle ja tämä sipaisee sieltä lähes siniviivalta kiekon kohti maalia ja sipaisee sen myöskin maaliin. Jussi Jokinen menee hyvin hyökkäykseen ja Laine liukuu maalille ja toimivat tässä tandemina ja sen jälkeen Laine liukuu väkisin sinne ja pistää mailan jäähän ja sieltä tulee Jussi Jokisen nappisyöttö ja Patrik Laine kajauttaa turnauksessa jo 5. maalinsa. No ja sitten voisivat pojat käydä vähän tapottamassa Juusia, mutta vielä Piiska heilahtaa! Piiska heilahtaa vielä 3 sekuntia ennen loppua! Oi sentään! Laine katselee, että joko tuosta lähtee ja mikä on malli? Patrik Laine, Piiska sivaltaa, on niin häikäisevä veto. Ja sitten rävähtää jälleen sellainen Piiska, että Clint Eastwoodkin olisi suorastaan kadehtinut tätä Piiskaa. Tässä tulee muuten turnauksen 7. maali. Venäjäkin osaa ylivoimaa pelata. Lindelin hyvä avaus laitaan. Ja sieltä puskee sitten Jussi Jokinen hyökkäysalueelle sisään. Markov liukuu maalille. Ja sitten on Laine. Oi mikä maali! Oi mikä maali! Floridan aurinko iskee sellaisen maalin, että Patrik Laine työntää sinne Jussi Jokisen lähikömmentä. Oi kuinka se aurinko lämmittää. Ja katsokaa Patrik Laineen passia.
Bobrovski on siellä polvillaan ja odottaa, että kuka tulee antamaan välipalaa. No katso, sieltä tulee välipalaa. Laine tulee siihen ja lyö sen välipalan tuohon noin.